kiitän mahdollisuudesta, että on saanut tulla kertomaan tästä siltamallissa tänne teidän kehittämispäiville. Ja siis tervehdys kaikille tässä salissa olijoille ja myös sinne verkossa mahdollisesti tätä esitystä seuraaville. Tosiaan niin, mä oon Pelastakaa lapset ry:ssä asiantuntijana, siltatoiminnan asiantuntijana, ja tämä siltamalli on vuonna 2013 Pelastakaa lapsien rekisteröimä malli. Ja mä kerron vähän teille tässä mun esitykset siitä, ja tosiaan se Tarja Juho sitten kommentoi. Ja ilokseni huomaan, että täällä on kaiken kaikkiaan 5 siltaohjaajaa tässä tilaisuudessa mukana, mutta se on aika hyvin. Ja on ollut ilo seurata näitä aamupäivän esityksiä, ja jotenkin on helppo jotenkin kaikkien esitykseen yhtyä ja olla niin samaa mieltä. Ja jotenkin mä mietin, että semmoinen niin kuin ehkä yhteisenä tekijänä kaikille näille esityksillä on semmoinen jotenkin sellainen ajatus siitä semmoisesta asiakkaan kunnioittavasta kohtaamisesta. Mä ajattelin, että se on semmoinen ainakin yhdistävä tekijä tässä meidän kaikilla. Ja että puhutaan osallistamisesta ja monitoimia, niin kuin nimenomaan, että vahvistetaan asiakkaiden toimijuutta siinä kohtaamisessa. Ja että asiakkaat on mukana ja lapsen etu on tärkeä. Nämä poimin tässä aamupäivän esityksessä. Ja tosiaan tämä siltamalli on alkanut hankkeena 2008-2010. Mä oon ollut itse kehittämässä sitä mallia yhdessä esimerkiksi Soili Viinikaisen, Tuija Eskelisen ja Terhi Taajamon kanssa. Ja olennaista tässä, tai tämä silta on niin kuin siis siltasuhteeseen, ja Piiahan se aamulla sanoikin, että on hyvin trendikästä puhua silloista. Haluan korostaa, että jo 2008, kun ei ollut niin trendikästä puhua silloista, niin meiltä malli sai nimekseen silta. Tosi joku ehdotti, että se voisi olla myös lossi, mutta siltä tuli. Ja siltasuhteeseen. Ja mistä tässä niin kuin siltamallissa on kysymys, niin on se, että tämä on tämmöinen niin kuin vuorovaikutuksellinen. Vuorovaikutuksesta myös puhuttiin tässä aamupäivällä paljon. Että enemmänkin semmoinen ajattelumalli kuin työkalumalli biologisen perheen kanssa tehtävään yhteistyöhön. Että vuorovaikutuksessa kiinnostutaan siitä, että siitä toisen tavasta ajatella ja nähdä maailmaa. Ja varsinkin silloin, kun se ajattelu on hyvin erilaista kuin oma ajattelu, niin yksi vaihtoehto on, että kiinnostuu siitä, että miksi ihmeessä toi toinen ihminen ajattelee niin erilainen kuin minä. Ja tämän siltatyöskentelyn tavoitteena on lapsen elämän tarinan eheytyminen. Tämä malli on luotu lastenkodeissa, mutta tässä koulutuksessa, mä kerron kohta tästä koulutuksesta vähän, niin tässä on nyt vuosina 2011-2017 ollut 180 siltaohjaajaa on ollut ilo ja kunnia kouluttaa, niin on ollut hyvin monista eri konteksteista, mutta silloin tämä malli on niin kuin siis lasten kodeissa jotenkin niin kuin rakennettu. Että joka tapauksessa on lapsi missä tahansa, on lasten kodissa, sijaisperheessä tai vaikka psykiatrisen poliklinikan asiakkaana, niin se jotenkin se ajatus siitä lapsen elämäntarinan eheytymisestä. Ja sitten toisaalta semmoinen vuorovaikutus sillä rakentaminen niin kuin ammattilaisten ja sen perheen asiakkaan ja asiakkaan perheen välille. Ja tästä on paljon puhuttu tänään jo, että tämmöinen osallistujien oman elämän asiantuntijuuden vahvistaminen, että se on semmoinen keskeinen asia. Mutta jotenkin tänään mun näkökulma on kyllä tässä nyt se ehkä, että kyllä mun ajatus on ollut jotenkin niin kuin nimenomaan, on, koska mulla on itse sellainen tausta, että mä oon ollut 20 vuotta lastenkodin johtajana, ja ne monohin sanoo, että mä oon perheterapeutti ja psykoterapeutti. Niin silloin jotenkin niin kuin se mun ajatus jotenkin sieltä lähti tähän siltamalliin, että kyllä jos me halutaan, niin kuin mun mielestä, jos me halutaan saada niin kuin asiakkaisi jotain, niin kuin, että niiden kanssa onnistuu joku asia, niin pitää jotenkin myös niin kuin saada meille työntekijöille sitä niin kuin jotenkin se ymmärrys siitä. Ja jotenkin niin kuin se semmoinen niin kuin jotenkin sen oman ymmärrys siitä, että me kaikki niin kuin tutkaillaan tätä maailmaa niin kuin meidän omien silmälasien läpi. Ja se mun ajatus on ollut vaikuttaa nimenomaan työntekijöiden ajatteluun. Et siihen, että mitä työntekijät ajattelee asiakkaista ja heidän perheistään. Ja siihen, että miten työntekijät saisi enemmän välineitä perheiden kanssa työskentelyyn. Ja myös se, niin kuin jotenkin sitä ymmärrystä siihen, että miten se oma elämä, eletty elämä
olisinko enemmän tietoisesti mukana siinä työskentelyssä, koska joka tapauksessa se on jokaisessa kohtaamisessa. Kun mä katson teitä täällä, mä katson niiden mun omien, mulla on oma elämä ja mä jotenkin se niiden silmällä siellä läpi katselen maailmaa. Että se ymmärrys olisi meillä niin kuin tietoisesti meillä työntekijöillä käytössä, kun me tehdään tätä työtä. No niin. Tässä on siltamalli. Siltamallissa on siltaohjaaja, joka tukee ja rakentaa vuorovaikutussuhteita osallistujien välillä. Ja ne osallistujat, nyt tässä kuviossa on lapsi ja biologinen vanhempi, ja lastenkodissa, jos ollaan, niin oma hoitaja tai sitten sijaisperheen sijaisvanhempi. Ja tosiaan tuetaan ja vahvistetaan niitä vuorovaikutussuhteita, joita jo on. Ja tuossa kuviossa on myös lapsen elämästä poissa oleva vanhempi. Et varsinkin silloin, kun lapsi on sijoitettu, huostaanotettu, on sitten lastenkodissa tai sijaisperheessä, niin se semmoinen niin kuin Jari Sinkkonen puhuu ongelaolosta. Että ollaan niin kuin ongella siitä, että mitä ajatuksia sillä lapsella on esimerkiksi siitä, että siitä vanhemmasta, joka ei olekaan siinä elämässä mukana. Et jotenkin, että se olisi niin kuin jonkun asia pitää mielessä. Ja mä ajattelin, että se voi hyvin olla siltaohjaajan tehtävä tässä siltatyöskentelyssä. Tässä lyhyesti tästä siltaohjaajakoulutuksesta. Tämä on tämmöinen vuoden kestävä ammatillinen täydennyskoulutus, jossa teoreettisina viitekehyksinä on perheterapeuttisuus. Kohta vähän enemmän näistä mitä se tässä nyt. Nämä on varmaan, nämä on siis tuttuja teoriat kaikille jollain lailla, mutta mä kerron kohta vähän myöhemmin, että miten tässä just sillas. Dialogisuus, narratiivisuus, vakauttaminen, traumatisoituneiden ihmisten kohtaaminen, reflektointi, mentalisaatio ja kehon ja mielen yhteys. Ja koulutuksen runko ja sitten myöskin työvälineet, joiden kautta sitä vuorovaikutussiltaa rakennetaan, niin on tämmöinen alkukeskustelu, toiveita vuorovaikutussuhteisiin ja sitten sukupuun ja elämänjanan teko. Joku tässä aikaisemmin sanoi, että sukupuu onkin ihan tuttu menetelmä. Ja varmaan se onkin, että sukupuuta voi käyttää hyvin monella eri tavalla. Et se on semmoinen tiedonkeruun väline ja sitten se voi olla myös monella lailla sellainen kuntouttava ja terapeuttinen väline. Ja mä ajattelen niin, että tässä koulutuksessa ei valmistu terapeutiksi, mutta tässä koulutuksessa saa niin kuin työvälineitä siihen, miten kohtaa asiakkaan terapeuttisesti. Ja terapeuttisestihan voi kohdata aina silloin, kun toiselle ihmiselle tulee kokemus siitä, että tuo ihminen näkee ja kuulee, mutta se kohtaa mut. Tämä siltamalli on työväline ja myöskin semmoinen ajattelumalli, niin kuin mä jo sanoinkin tuossa. Ja se, mikä tässä tarjoutuu erinomaisena mahdollisuutena, mitä ehkä opiskelijat ei niin kuin koulutuksen alussa ehkä niin ajattele, että se on mahdollisuus, on se, että tämän koulutuksen aikana videoidaan siltatapaamisia, että aina koulutuspäivällä harjoitellaan sitä siltatyön tekemistä ja sitten ihan oikeasti tehdään sitä ja videoidaan ja sitten koulutuspäivillä työn ohjataan. Kohta sitten Tarja ja Juha voi kertoa, miten mukavaa se on. Mutta että tavallaan se, siinä tarjoutuu ihan ainutlaatuinen mahdollisuus reflektoida sitä omaa toimintaa. Se nähdään, että miten mä ihan oikeasti kohtaan noita ihmisiä. Ja kuulla myös sitten, että miten siinä omassa pyöryhmässä, niin kuin miten toiset näkee sen niin kuin juuri sun tavan työskennellä. Että miltä näyttää ja kuulostaa se sun tapas toimia ja miten hyvin otat osallistujat huomioon ja miten se teoria, joka niin kuin opiskellaan, mutta myös mä ajattelin, että ei vaan opiskella, vaan jotenkin kohdataan se teoria niin, että siitä tulee, otetaan semmoisia osioita, että siitä tulee osa sun omaa tapaa ajatella, että se säilyy sun mukana. Että sun ei tarvitse katsoa jostain kirjasta tai niin, että mitä se mentalisaatio onkaan, vaan sä oot sen koulutuksen aikana sisäistänyt siitä semmoisia asioita, jotka säilyy sun mukana. Kuullaan sitten, onko säilynyt vai ei. Ja tosiaan sitten nämä sukupuu, elämänjana ja toiveet vuorovaikutussuhteisiin on siinä välineenä. Ja sitten semmoinen niinku ymmärrys siitä, että kaikki puhuminen ei aina paranna. Että joku tuossa aikaisemminkin puhui siitä turvallisesta ilmapiiristä, että on hyvin tärkeää luoda turvallinen ilmapiiri, että ihmiset siitä puhuu sen verran, kun ne puhuu. Ja joskus voi olla, että työntekijänä, siltaohjaajana joutuu myöskin niinku auttaa asiakkaita siinä, että
että tunnistaa sen, että mistä mun oikeastaan on hyvä puhua ja mikä meneekin sitten sen yli, että se ei enää olekaan mulle niin kuin itselle hyväksi puhua. Että kaikki puhuminen ei aina paranna. Ja sitten tässä työskentelyssä on tärkeää, että tulee lapsen näkökulma esiin, että siinä työskentelyssä on ihan tasavertaisena on se lapsi ja vanhempi ja esimerkiksi omahoitaja ja siltaohjaajan esimerkki ja tuki. Siinä on niin kuin siinä itse tapaamisessa, niin se toimii niin kuin ehkä jonkinlaisena mallinakin omaohjaajalle ja vanhemmalle, että miten tärkeää on kuulla sitä lapsen kokemusta, että siltä ohjaajan tehtävänä on nimenomaan sitä niin kuin nostaa ja tuoda esille yhtä lailla kuin kaikkien muidenkin näkemyksiä. Sitten vähän vielä sukupuusta, että miten tässä siltä työskentelyssä siitä ajatellaan, että sukupuuta voi käyttää monen lailla, mutta tässä siltä työskentelyssä sukupuuta käytetään niin kuin tämmöisessä, esimerkiksi tämmöisessä asiassa, että tutkaillaan sitä sukua, että niitä suvun ihmisiä ja niitä tarinoita siellä suvussa, että minkälaisia tapoja suvussa on ollut ja mitkä esimerkiksi jos miettää vanhemmuutta, että minkälaista vanhemmuutta vaikka vanhempi itse on saanut, minkälaista vanhemmuutta on isovanhemmilla, minkälaista vanhemmuutta on ollut isovanhempien aikana ja miten nämä keinot olla vanhempana tai ratkaista vaikka jotain kasvatuksellisia ongelmia, niin miten ne on siirtynyt osaksi omaa tapaa olla vanhempi. Ja mitä toivoisi niin kuin lisää ja mitä toivoisi vähemmän ja mitä ehkä miten ihan sellaisia toisenlaisia tapoja kuin mitä ehkä omassa sukussa on ollut. Ja sitten sellaisena tärkeänä asiana, että jos siellä joku ihminen on kertomassa sukupuustaan, niin silloin se tarkoittaa sitä, että on siinä elämässä tapahtunut mitä vaan. Niin jotain on tapahtunut sellaistakin, että on selvitty siihen, että ollaan tässä tänään kertomassa sukupuusta. Että jotain vahvuuksia löytyy sieltä suvusta ja on tärkeää nostaa niitä. Että miten suvussa on selvitty vaikeista asioista. Miten sä oot kaiken tämän jälkeen tästä tänään kertomassa sitä omaa tarinaasi. Sitten, eikä tässä vielä kaikki koulutuksessa niin kuin opiskelijoiden kiusaamisen suhteen, että ei vaan katsella niitä videoita, vaan myöskin jokainen opiskelija tekee ja jakaa oman sukupuun ja elämänjanan. Ja se ajatus siinä on, että on tärkeää, että on semmoinen aito myötätunto kosketus omiin kokemuksiin. Että jotenkin, että käy läpi sitä omaa elämäänsä ja että jotenkin se semmoinen myötätunto omaa itseä ja omaa elettyä elämää kohtaa, niin se vaikuttaa siihen, että miten myötätuntoinen sä pystyt olemaan suhteessa, kun sä kuuntelit toisten ihmisten tarinoita. Ja että sä kykenet asettumaan aitoon yhteyteen ihmisten kanssa, niin se vaatii sitä, että sulla on niin kuin omaa kokemusta, että sä luot semmoista kokemuksellista yhteyttä. Ja usein nämä siltä ohjaajat sitten kertookin myöhemmin, että sen jälkeen, kun on itse jakanut oman sukupuun ja elämänjana, niin tämän välineen käyttö ei ole koskaan enää ollut samanlaista. Ja siihen on tullut ihan uudenlainen niin kuin ymmärrys myös siitä, että miten sensitiivisestä työkalusta on kysymys. Että monesti esimerkiksi näissä pienryhmissä, niin kun sä kerrot jotain sun oman suvun tarinaa, ja sä voitkin vaikka liikuttua 1-2, kun sä kerrot sitä. Ja sitten jotenkin niin kuin se ymmärrys, että se ei aina jotenkin voi tietää, että mitä kaikkia tunteita sitä herää. Että jotenkin sellainen herkkyys myös sitten, kun asiakkaiden kanssa niitä sukupuolta ja elämänjanoja tekee, että löytää sen sensitiivisyyden itsestään. Ja sitten mä ajattelen, että kyllä työntekijänäkin on tärkeä miettiä ihan samalla lailla kuin asiakkaidenkin, että no mitäs keinoja siellä mun suvussa on ollut, että mitä itsellä on esimerkiksi vaikka vanhemmuudessa, että minkälaisia keinoja on ollut ja minkälainen vaikka on mun oma kiintymyssuhde. Ja koska kuitenkin se, että paljon voi niinku kouluttautua ja kaikkea, mutta sitten ja niinku sitä kautta saa niinku semmoista niinku kykyä työskennellä ihmisten kanssa, mutta semmoisissa tilanteissa, kun oma stressitaso nousee, niin silloin aika usein sieltä selkäytimestä nousee ne reaktiot niin herkästi ehkä sellainen puolustautumisreaktiot ja muut, niin sen takia on tärkeää olla tietoinen niin kuin siitä omasta tarinastaan ja myöskin siitä, että minkälaisten asiakkaiden kanssa ehkä tarvii niin kuin erityistukea ja semmoista ehkä niin kuin omaa semmoista sensitiivisyyttä, ettei lähde niin kuin reagoimaan sen oman kiintymyssuhteensa perusteella siihen asiakkaan tarinaan.
Ja sitten tosiaan niin nämä teoriat, niin pohtiminen niiden kautta, että mitä nämä teoriat on just mulle, että sitten että ne muodostuu osaksi omaa tapaa ajatella. Että aina kun mä kohtaan asiakkaa, niin mä oon omaksellut sen verran, kun mä oon pystynyt näistä teorioista. Ja sitten se on skannaantunut osaksi mun omaa tapaa kohdata asiakas. Eli perheterapeuttisuus, joka tuosta hienosti just puuttuu. Eli mä aina ymmärrän sen, että ihminen on oma osa sukua. Ja dialogisuus, että on tärkeää, että mä kuuntelen toisen tarinaa. Mulla on oikeus kertoa mun tarina ja sulla on oikeus kertoa sun tarina. Ja voi olla, että me ei päästä yksimielisyyteen. Reflektiivisuus on tärkeää, että mä pohdin mun omia ajatuksia ja on tärkeää, että mä kuuntelen toisen ajatuksia. Narratiivisuus, että mä ymmärrän sen, että jokainen ihminen rakentaa elämänsä, niin kuin, jokaisen ihmisen elämästä on, niin kuin, on, tai ihmisen tapa jäsentää elämää on tarinan muodossa. Ja usein huostaanotetun lapsella tai silloin, kun elämässä on ollut vaikeita asioita, niin se tarina voi olla katkonainen. Ja just traumojen ja vakauttamisen kautta se ymmärrys, että miten traumat voi vaikuttaa. Että esimerkiksi jos joku on vaikka 15-vuotias, niin voi olla, että siltä ei ihan voi vaatia juuri sillä hetkellä joka hetki sellaista kuin mitä jossain oppaissa sanotaan, että miten 15-vuotias noin keskimäärin pystyy toimimaan. Ja sitten mentalisaatio, että mä oon kiinnostunut siitä, että mitä ton toisen ihmisen mielessä on, mitä lapsen mielessä on. Ja sitten myöskin, että otan huomioon semmoisen kehon ja mielen yhteyden, että mitä mun kehossa tapahtuu ja miten mä huomaan, että mitä toisen kehossa tapahtuu, kun me ollaan tässä keskustelemassa. Että ei vaan pää puhu, vaan niin kuin ollaan koko kropalla mukana siinä kohtaamisessa. Sitten vielä lyhyesti siltaopiskelijan ajatuksia. Et siltakoulussa on tuonut minulle niin paljon uutta näkökulmaa ja pohdintaa omaan työhön. Tuntuu siltä, että opiskelun kautta pystyn toteuttamaan paljon laadukkaampaa hoitotyötä ja minulla on enemmän tietopohjaa, mihin perustan päivittäistä työtäni. On ollut mukava, kun on saanut kokeilla lukemaan heti käytännön työssä arjessa. Pari minuuttia. Ja sitten niin kuin mun mielestä tämä kuva puhuu joskus enemmän kuin 1000 sanaa, että miksi on tärkeää vahvistaa asiakkaan asiantuntijuutta. Että jos sä oot niin kuin joku häpeän lamauttama, niin silloin sun on aika vaikea tulla yhteistyöhön toisen kanssa. Et siksi on tärkeää vahvistaa, löytää sieltä suvusta, löytää sieltä perheestä niitä voimauttavia ja vahvistavia tarinoita, että saadaan ne ihmiset mukaan siihen yhteistyöhön. Ettei se häpeä ole siinä meidän välissä estämässä sitä yhteistyötä. Ja sitten siitä, että ajatus itsestä oman elämän asiantuntijana lisää kokemusta siitä mahdollisuudesta vaikuttaa omaan elämään ja vahvistaa sellaista mielen joustavuutta ja resilienssiä. Ja toivosta, täällä kun onkin puhuttu ja toivosta, että toivo syntyy siitä, että prosessoinnin myötä ihminen voi kokea, että on läsnä omassa elämässään eikä seuraa sitä ikään kuin sivusta. Sitten tuossa on toinen siltaohjaajan opiskelija ja lapsen kertoma. Silta on tuonut tietoa sukulaisistani, lapsuudestani ja äidin ja isän tapaamisesta. Ja ajattelin, että lopuksi haluan kertoa vielä tämän erään isän kertoman, että tuli puhelinsoitto ja minulta kysyttiin, että lähtisinkö mukaan Silta-projektiin. Mietin hetken, silta. Niitähän on poltettu, niitä on sortunut, mutta aina siltoja myös korjataan ja rakennetaan uusia. Joten läksin avoimin ja odottavinkin mielin mukaan. Olihan meillä vaikeitakin asioita matkalla ollut ja osa vielä ratkaisemattakin. Ensin tietty kahvit ja normi, liipalaavaa ja sitten fiiliskierros, mikä nyt jo rutiinia. Totta kai jännittää ja pelottaa, mitä aletaan kyselemään ja tenttaamaan. Mutta sitten tulikin säännöt. Niistä kipeistä asioista ei tarvitsekaan puhua, jos ei halua. Tässä on erään isän kokemus. Ja sitten Tarja ja Juha, tulkaa sitten kertoa, miltä tämä kuulostaa. Tämä on höpinä. Joo, eli mä oon Laitisen Tarja Porvoon kaupungin lastensuojelulaitoksesta Alva-talolta. Ja me ollaan tosiaan käyty Juhan kanssa tämä koulutus pari vuotta sitten. Jos kuuluuko muuta yhtään mitään? Kuuluu. Nyt kuuluu, joo. Me käytiin 2014 oli lokakuussa, oli se orientaatiopäivä ja 2015 oli sitten sen verran valuutta sinne 14 päivää. Oli sitten lähiopiskelua, että se oli sellainen tilaisuus, että
toisaalta erilainen koulutus, että se oli niin pitkä, että se kesti ihan sitten sinne joulukuun alkuun asti. Joo. Ja ehkä nyt ensimmäiseksi siitä koulutuksesta, niin ihan järkyttävää oli tietenkin se, että kuultiin, että ne niin kuin videoidaan ne meidän siltatapaamiset näiden perheiden kanssa. Ja se tuntui ihan, niin kuin, että miten tämmöiset pystyy, niin kuin, että miten pystyy toimimaan niin kuin siinä. Ja, mutta että loppujen lopuksi niin aika nopeasti unohti ne kamerat. Ja sitten se tavallaan, kun niitä purettiin, niin se oli tosi opettavaista, että huomasi, että on itsellä jotain niin kuin maneereita, että toistaa jotain tiettyä juttua niin kuin koko ajan tai jotain semmoista, esimerkiksi just tämmöisiä. Ja tietenkin sitten yrittää päästä niistä eroon. Ja sitten sit myös semmoisia, niin kuin, että jotenkin itellä tuli ainakin semmoinen, että musta tuntui, että mä kohtaan sen perheen niin kuin selvästi niin, että mä kuuntelen heitä. Ja se niin kuin jotenkin oli tärkeää nähdä itse. Joo, kyllä mun täytyy yhtyä tuohon, että mun mielestä kyllä se toisaalta se kauhistuttavin ja sitten opettavaisin ja antoisin osa oli sitten se kuvaaminen kuitenkin, että se on jotenkin, se jotenkin kehitys tapahtuu siinä vähän, kun on epämukavuusalueella, niin jotenkin sellainen itsensä likoon laittaminen ja sitten sen kauhistuksen katsominen videolta, ja niin se on kyllä jotain semmoista, mikä kyllä sitten opettaa kyllä kummasti, ja tietysti kouluttajathan oli erittäin mukavia ja mielellään sitten kommentoi siihen malliin, että toi oli se hyvä hetki, että noita enemmän kiitos, että sen tyyppistä ohjausta ja neuvontaa. Että. Kyllä, ja sitten tietenkin niiltä muilta ryhmäläisiltä, että meitä oli jaettu 6 hengen porukoihin, eli aika pienissä ryhmissä käytiin ne läpi, niin oli jotenkin niin kuin ajan kanssa tuli jotenkin hirveän turvalliseksi se niin kuin ympäristö, että ehkä siitä pääseekin siihen, että kun me tehtiin tosiaan itse nämä elämänjanat ja sukupuut, niin jotenkin itse yllätyin siitä, että kuinka paljon uskalsi jakaa niin kuin siitä omasta elämästä ja oli niin kuin tuntui hyvältä jakaa sen porukan kanssa. Ja sitten jotenkin se, että kokemus siitä, että kuinka niin kuin jännittävää se voi olla, niin se, että asettuu niin kuin tavallaan sen perheen asemaan, että se ei ole tuosta noin vaan. Että siellä voi olla monenlaisia juttuja, vaikeita asioita, mistä on vaikea sitten niin kuin puhua. Ja tosiaan sitten tietenkin mennään sen perheen ehdoilla siinä, että mitä he haluaa kertoa. Mutta että oli tosi niin kuin hyvä kokemus, että tehtiin ne itse. Niin, pakko kai kompata vaan, että jotenkin, että mulla on vastaavanlainen kokemus jotenkin, että toisaalta käytiin koulutuksen läpi sitä, että miten siitä tilanteesta saadaan myös sellainen turvallinen ja sellainen luottamusta herättävä, niin samanlainen kuviohan myös, että kun mielestä oli koulutuksessa, että panostettiin paljon tähän ryhmäytymiseen ja tämmöiseen mehenkeen, mikä sitten mahdollisti sen jotenkin, että ihmiset uskalsivat mun mielestä yllättävänkin paljon jakaa omasta elämästään sitten kuitenkin loppujen lopuksi aika ventovieraille ihmisille, että mikä oli ainakin semmoinen, mikä mua jälkeenpäin jäi mietityttämään, että miten paljon ihmiset uskalsivat sitten jakaa kuitenkin. Kyllä siellä ihan liikututtiin montakin kertaa. Sitä meinasin just sanoa, että oli turvallista itkeäkin, ei tullut niin kuin, tai että pystyi näyttämään tunteensa, niin se oli kyllä kiva. Ja sitten ehkä ihan noista tapaamisista, niin itsellä on jäänyt semmoinen kokemus, että ne on ollut niin kuin tosi hyviä. Niistä on ollut paljon hyötyä. Ihan, että ollaan saatu niin kuin NS-tietoa perheen sukulaissuhteista ja sitten elämäntarinasta. Ja sitten niin kuin nyt katkesi ajatus. Ja ihan siis konkreettisesti siitä, että tai on ollut hyötyä siitä, että niin kuin se oma ohjaajan ja niin kuin perheen välinen silta on rakentunut. Ja se on ihan, meillä on ihan tämmöinen, tai siis semmoinen kokemus, että on ollut vaikeaa tehdä yhteistyötä perheen kanssa. Ja tämän niin kuin työskentelyn jälkeen niin se on parantunut niin kuin huomattavasti.
Mulla on tietysti niinku perhe, joo, perheohjaajan näkökulmasta tietysti, että kun en ole käyttänyt sitä mallia muuta kuin sit pätkiä niinku osia, mutta toisaalta niin kuin Pirjokin sanoi, että se on sellainen ajatusmallia tietysti vaikea olla näkemättä, että niinku osia sieltä niinku kantaa mukana myös omassa arkityössä, että vaikka sitä mallia nyt ei kokonaisuudessa toteuttaisikaan sitten mitenkään, mutta tietysti kaikki tällaiset niinku vuorovaikutussuhteen tarkoittamiseen liittyvät jutut on monesti kyllä niinku perheohjauksessakin ihan semmoisia, mitä on aina jokaisen kohdalla ihan hyvä tehdä ja näin, että olen kokenut sen kyllä ihan hyödyllisenä niinku omaan työkalupakkiini lisänä. Ja sitten on ollut niin kuin perheet viestittäneet sitä, että ovat toivoneet niin kuin tämmöisten tapaamisten jatkumista vielä niiden tavallaan sen työskentelyn jälkeenkin, että ovat kokeneet niin kuin tärkeänä sen, että he ovat saaneet aikaa ja ovat tulleet kuulluksi. Tämmöisiä ajatuksia. Kiitos.